Ai, hotellivinkki Kreetalle. Löytyy. Eli kohde on Kreeta ja siellä 5 tähden hotelli Euphoria Resort. Tosi hyvä hotelli. Me vierailtiin mun puolison kanssa täällä heinäkuussa 2022. Tykättiin niin paljon, että ollaan menossa syyskuussa uudestaan. Meillä oli huoneena 2 hengen Classic-huone Swim Upilla ja mun mielestä kannatti maksaa ekstraa, että sai suoran pääsyn altaaseen. Mutta toki tää on kiva hotelli ilman sitä Swim Uppiakin. Hotelli on kivan väliä. Tilat oli mitoitettu hyvin majoituskapasiteettiin nähden. Ja se mikä oli tosi kivaa, niin täältä puuttu ne aamuvirkut allastuolien varaajat. Tää on mun mielestä tosi kivan näköinen ja toki tää on myös melko uusi, eli 2018 rakennettu. Euphoriasta löytyy 5 eri ravintolaa, jotka kaikki kuuluu all-inclusiviin. Siihen kuuluu myös paikalliset alkoholijuomat sekä virvoitusjuomia. Täältä sai myös todella hyviä moktaileja. Siitä plussaa. Jos kuntoilu kiinnostaa, niin Euphoriassa on siihenkin hyvät mahdollisuudet. Täällä oli muun muassa hyvin varusteltu kuntosali, 2 tenniskenttää, täällä pystyi polkeen spinningiä sekä sitten täällä oli vesiliukumäkiä. Edellisellä videolla mä vinkkasin hotellista, joka on mun mielestä suunnattu lapsille. Tätä mä puolestaan suosittelisin aikuisten kesken matkustaville. Ja tähän loppuun vielä tällainen pikakävely hotellin allasalueella. Jos sulla on jotain kysyttävää tästä hotellista, niin laita mulle kommentteja ja muutenkin ota kanava seurantaan, jos haluat nähdä lisää meidän matkoja.